Nyt mä otan tässä, tehdään videoa, tai selostan tässä nyt, kun mä sain voiton mun iskän tietokoneella ja no mennäänpä nyt katsomaan miten tää meni. Voi sanoa, että tää loppu on semmonen mitä te ette halua missata. Joten kattokaa video loppuun asti. Mä ländesin tämmöiseen paikkaan ihan vaan, koska mun mielestä tää on aika hyvä sinänsä, koska ne ei ländää ikinä ketään, mutta täältä saa oikeasti hyvää luuttia. Niin nyt mulla vähän vahingossa mä menin inventoriin ja sitten vahingossa shoppasin käsuun. Joo, sitten mä sain tommosen snipun shedback-sheikkaseita. Tää chesti oli aika huono. Ei se mitään. Ei tässä oikein nyt mitään tapahtuu, mutta tässä alussa vielä, mutta siinä lopussa tapahtuu semmonen jännä asia, mutta ei nyt puhuta siitä sen enempää. Nyt se stoks pitäisi lähteä menemään. Ja mä lähdin muistaakseni ihan kohta, kun mä otin tän chestin tästä vaan. Ja siis mä tulin Vietalaan tätä Secure-buildiin, unohdin muistaakseni alussa sanoa, mutta niin tulin pelaa Secure-buildiin. Mutta tän chestin jälkeen siis mä lähdin. Tai niin, eka mä aloin pelaa kyllä jalkista. Ja siis korostan vielä sitä, että mä oon pleikkalla tottunut pelaa ja mä en osaa, mulla on aika huono aimika tietokoneella, niin ihan vaan siksi tää oli vaan ihmeellistä, että mä saan voita. Kohta löytyy siis jätkä. Kohta löytyy se jätkä, kun mä lähden tällä autolla. Sitten niin tossa mä näin jossain visuaaleissa askelia. Tässä mä huomasin ne visuaalit. Sitten mä kävin ennen sitä malomiakkaa hoitelemassa tän tyypin. Tää oli kyllä joku NPC-botti. Ja kyllä minäkin tässä nyt aika botti. En mä tässä kyllä osu tällä tietokoneella mitään, mutta sain ensimmäisen tapon tän pelin aikana. Ihan nice. Nyt mä lähdin sinne valomiakalle. Mä otin ton valomiakan tosta kantaa. Tää oli mulle jo vähän haastetta. Tää kyllä on ihan botti, mutta niin on minäkin tällä tietokoneella. Sitten mä sain siltä myyttisen orkan. Maistuu. Medashi. Minit tosta kantoo ja parempi haulikko. Tänne päin. Sitten kappas vaan joku snipailee mua. En mä mitään voi tehdä, kun tää oli Secure-buildi, niin meikä meni tänne katolle. Sieltä bunkkereita ja en mä tarvinnut. Kuuluu auto vissiin. Sitten tosta nyt mentiin kattelemaan tätä Dark Maulia, jos sinne menis ketään. Siellä meni autolla joku. Tässä sitä nyt ollaan. Hei, tuolta tuli jätkä. Mutta en mä huomannut sitä. Mä vasta nyt huomasin, että siellä oli jätkä.
Toivottavasti. Siellähän oli joku jätkä. Eka pitää vähän odottaa ja sitten voi... Mä tajusin vasta nyt, että tuossa aseessa ei vissi ollut bullet droppia. Tajusin vasta nyt. Siellä nyt ne jokut faittas. Tässä sitä vaan odotellaan. Sitten täältä oli autolla joku. Niin tääkin oli jo jotain. Jotenkin haastetta. Sitten nyt mä taisin saada sen. Joo. Naps. Se oli helppo. Kohta mä lähdin alueelle. Niin nyt. Mutta olikin, eikö niin? Tässä olikin vielä pelaaji. Joo, jäi. Medasi. Vedetäänpä se siitä. Meinattiin kuolla, mutta ei me tietenkään kuolla. Sitten tosta minit vaan naamasin. Ja nyt se on jo 1v1. Koska nytten siellä se vetää. Nyt pitää olla varovainen, ettei se huomaa meitä. Tai huomaa, mutta ei se pääse vahingolla. Se vaan meitä tappamaan. Mä luulin aika jätkäks, mutta niin toihan oli viekin tossa autossa. Sitten se katsotaan ylös. Sitten ettei se saa meitä, niin heitetään se tuolta alas. Sitten ammutaan lisää. Nyt mä missasin vahingossa heiton, ja siitä apua ennen kuin tuo jätkä saa meidät, niin naps Victory Royale. Siinä oli nyt hyvä voitto. Iskä.